Päivää. Leikkasin nurmikon. Kyllä tässä sitä aloa on aika paljon, että paljon tulee kilometrejä tai askeleita, jos olisi askelmittari, niin kyllä siinä varmaan useampi kilometri tulisi, uskoakseni. Lykkelee leikkuriin. Mutta on se nyt hieno. On ne keltaiset kukkasekki nyt pois. Kamalasti alkaisi kasvaa täällä haapoo. Haavantaimia on tää pitkin peltoa aina sillä lailla, että leikkuri leikkoo ne kyllä sitten poikki, mutta jos tää jättäisi muutamaksi vuotta, ettei leikkaisi, niin olisi kauhean haapamettä. Haapamettä kasvas ja pillike. Eiks tuo ole pillikettä? Vai mitä se on? En minä tiedä. En minä tiedä, kun mä oon maalta. Niin tämmösiä kasvaa ihan kamalasti. Tämmösiä taimia. Haapaa. Pohjanmaalla joku kersantti kaivinkoneella nostelee juuri ne kantoja ja niin mä miten kaivinkonetta tästä tarvitseeko, mä vedän koko runko ylös maastani käsipelillä vaan juurineen päivineen tälläin, ottaa vaan kiinni ja veti, no tää meni poikki, mutta juurineen lähti. Joo. Ei ole niin suurta puuta vielä eteen tullut, että ettenkö olisin nostanut käsipelillä. Siinä miten kaivinkoneita tarvita. Ottaa puuhunkin ja nostuu. Tälläin. Kattokos, juurineen tulee. Kyllä on papu. Nousee suurempikin puu. Suuriakin puita olen nostanut. Mä nostin kerran maapalloakin. Maapalloakin nostin kerran. Tosin se ei kyllä noussu. Sitten mä huomasin, kun mä oikein nostin, että niin mikä kumma on, että kun kyllä pitäisi nousta. Ja sitten mä huomasin, että vähän vaikea nousta, kun mä seison itse päällä. Ja se muuten olisi noussut. No niin. Tämä menee nyt taas. Karkoa niin sanotusti käsistä. En tiedä mikä on vahterasko se, mutta se on joka vuosi tollain ollut, että on tommosia keltaisempia lehtiä. Sitten tuolla latvoissa, että onko se sitä uudemmasta versiosta sitten, niin keltaisen, mutta kun siellä on kyllä sitten uudessa versos, niin vihreämpääkin lehti. En tiedä mikä on syynä. Tuo on se jouluvalokuusi ja
sekin kasvaa pituutta, vaikka mä oon sitä lyhentänyt monet kerrat, niin sekin kasvaa pituutta. Ja nyt oli sitten mennyt jouluvalot rikki, kun mä viime syksynä juuri ostin uuret, niin oli johto katkennut. Mä otin sitten ne vallan pois. Siinä on aika vahva runko. Mä olen sen joskus istuttanut, kun mä sain pomarkkupäivillä kuusentaimeen. Se on aika vahva jo tuolta itse runko. Mä oon sen lyhentänyt jo monta kertaa. Nytkin se tarttis leikata. Täällä on sitten viirakku. Kasvaa taas mettä sillä lailla, että ottaa pirtin seinään kiinni kohta. Joo. Eipä tässä nyt sitten muuta. Niin tuo. Se on nyt sitten 11. päivä, kun nyt on perjantai on aina. Perjantai on ainakin tänne. Joo. Ei muuta kuin hyvät viikonvaihteet ja edellisessä videossakin jo sanoin, mutta ei kai se pahitteeksi, vaikka useammankin kerran sanoo. No niin, moikka!